Jumala, armoa ja rauhaa. Tervetuloa tähän meidän televisiostudioon, tähän ohjelmaan. Olen juuri saapunut Papua Uudelta-Guinealta ja minulla on hyviä terveisiä sieltä. Pidimme ison seminaarin ja samalla ison crusadin siellä Papua Uuden-Guinean vuoristossa, Highlandissa ja tarkemmin Poromossa. Lensimme Mendistä Poromaan helikopterilla niiden vuoren yli ja siellä meitä oli vastassa suuri joukko paikallisia pastoreita eri puolilta maakuntaa sekä paikalliset poliitikot ja kunnan virkamiehet kuin myöskin tuhatpäinen juhlakansa. Ja Jumala todella siunasi meidän kokouksemme. Eräs paikallinen poliitikko piti kauniin puheen ja hän sanoi, että ei ole koskaan aikaisemmin kukaan kansainvälinen julistaja vieraillut tässä kylässä, eikä varsinkaan tullut helikopterilla, eikä kukaan muukaan. Ei ole koskaan aikaisemmin kukaan saanut tuhansia ihmisiä kokoon täällä, eikä ole koskaan aikaisemmin nähty tällaisia ihmeitä. Parasta oli, että sadoittain ihmisiä pelastui, sairaita parantui, myöskin laskematon määrä sokeita, kuuroja, polvivammaisia, jalkavammaisia, joku rampakin lähti kävelemään ja se todella oli siunattu kokoussarja. Kiitos teille kaikille, jotka teitte tämän mahdolliseksi. Jumala on todella hyvä Jumala. Uudet tuulet puhaltavat Papua Uudella-Guinealla, Indonesiassa ja siellä merten saarilla. Ja jos Herra suo, niin meillä on tarkoitus tulevaisuudessa satsata enemmänkin siihen suuntaan, sillä sato siellä on valmista leikattavaksi. Halleluja. Niin kiitos sinulle, että olet ollut mukana rukoilemassa työmme puolesta, olet ollut mukana tukemassa, lähettämässä ja Raamattu lupaa Danielin kirjan 12. luvussa jakeessa 3, että jotka monta pelastuksen saattavat, ne loistavat kerran kuin tähdet aina ja iankaikkisesti. Ja todellakin niin nyt me kaikki saamme yhdessä iloita hedelmistä, jotka ovat kaikkien nähtävissä ja hedelmät ovat niin sinun kuin minunkin, meidän yhteisiä. Ja hedelmistä puu, ihminen, työ tunnetaan, niin kuin Raamattu sanoo, ja meillä on hyviä hedelmiä. Kiitos Jumalalle. No niin, sitten käymme käsiksi Jumalan sanaa. Ja avaamme Matteuksen evankeliumin 25. luvun ja sieltä luemme jakeesta 31 eteenpäin. Mutta kun ihmisen poika tulee kirkkaudessaan ja kaikki enkelit hänen kanssaan, silloin hän istuu kirkkautensa valtaistuimelle, hänen eteensä kootaan kaikki kansat ja hän erottaa toisen toisista. Niin kuin paimen erottaa lampaat vuohista. Hän asettaa lampaat oikealle puolelle, mutta vuohen vasemmalle. Silloin kuningas sanoo oikealla puolella olevilla, tulkaa minun isäni siunatut ja omistakaa se valtakunta, joka on ollut teille valmistettuna maailman perustamisesta asti. Sillä minun oli nälkä, te annoitte minulle syödä, minun oli jano, te annoitte minun juoda. Minä olin outo, te otitte minut huoneeseeni, minä olin alaston ja te vaatetitte minun, ja minä sairastin, te kävitte minua katsomassa, minä olin vankeudessa ja te tulitte minun tykön. Silloin vanhuskaat vastaavat hänelle sanoen, Herra, milloin me näimme sinut nälkäisenä ja ruokimme sinua tai janoisina, annoimme sinulle juoda, milloin me näimme sinut outona ja otimme sinut huoneeseemme tai alastomana ja vaatetimme sinut. Ja milloin me näimme sinut sairastavan tai olevan vankeudessa ja tulimme sinun tyköösi? Niin kuningas vastaa ja sanoo heille,
Totisesti minä sanon teille, kaikki mitä olette tehneet yhdelle näistä vähimmästä veljistäni, sen te olette tehneet minulle. Aamen. Pysähdymme tähän. Halleluja. Me kaikki olemme varmasti monitaitoisia ihmisiä ja osaamme tehdä monenlaisia eri asioita. Mutta Paavali sanoo, että me emme sekaantuisi meille kuulumattomiin. Ja minun mielestäni hän tarkoittaa sillä, että me keskittyisimme siihen oleelliseen, mihin Jumala on itse kukin meistä kutsunut ja minkä näyn hän on itse kullekin meille antanut. Olemme yhtä Kristuksen ruumiissa, niin kuin tiedämme, olemme toinen toistemme jäseniä, mutta siitä huolimatta jokaisella jäsenellä on oma henkilökohtainen tehtävä. Amen. Ja se on suurinta, mitä elämässä voimme tehdä, on tehdä Jumalan tahto. Raamattu puhuu eräästä profeetasta nimeltä Joona, Amitain poika. Ja Joonan kirja kertoo meille ensimmäisessä luvussa, kuinka hänelle tuli Herran sana ja tuli tehtävä Herralta, nouse mene Niiniveen siihen suureen kaupunkiin ja saarnaa sitä vastaan. Tehtävä tuntui kuitenkin Joonasta mahdottomalle. Raamattu ei kerro tarkasti miksi, mutta näinhän se usein on, että kun Jumala pyytää meitä tekemään jotain, niin meistä aluksi tuntuu, että ei minusta ole ja en minä osaa ja joku toinen saattaisi tehdä tämän kaiken paremmin ja sillä lailla. Mutta aina kun Jumala pyytää meitä tekemään jotain, niin Jumala antaa meille siihen kaiken tarvittavan viisauden, ymmärryksen, kyvykkyyden, taidollisuuden, kaiken, mitä se pitää sisällä. Ja me voimme tehdä sen ensiluokkaisella tavalla. On hyvä palvella Jumalaa ja tehdä Jumalan tahto ensiluokkaisella tavalla. Ei vähän sinne päin, vaan ensiluokkaisella tavalla. Amen. Mutta Joona halusi paeta Jumalan suunnitelmia. Ja niinpä, niin kuin varmasti tiedättekin jo tämän tutun kertomuksen, että Joona osti laivalipun mahdollisimman kauas. Ja siellä merellä tuli myrsky. Mutta tämä myrsky ei tullut vihollisen kädestä. On olemassa kahdenlaisia myrskyjä. Ihmisen elämässä on myrskyjä, joita me itse aiheutamme. Olemassa myrskyjä, jotka tulevat vihollisen hyökkäyksenä, mutta sitten olemassa myöskin myrskyjä, jotka tulevat Jumalan kädestä. Tämä myrsky, jonka keskelle Joona ja sen laiva ja laivan miehistö joutuivat, ei tullut viholliselta, vaan Jumalan kädestä. Ja sitä myrskyä ei kukaan voinut nuhdella, se ei ollut nuhdeltavissa, se ei ollut tyynnytettävissä nuhtelulla, vaan myrskyn tyyntymiseen keino tai lääke oli tehdä parannus. Ja niin kertomuksessa kerrotaan, kuinka Joona heitettiin sitten laivasta mereen. Ja kerrotaan, kuinka suuri kala nielaisi Joona. Sinä ehkä kysyt nyt, että uskonko minä todella tällaiseen kertomukseen, niin kyllä minä uskon. Ja jos Raamatussa lukisi, että Joona nielaisi suuren kalan, niin minä uskoisin senkin. Koska minä uskon, mitä on kirjoitettu. Amen. No, Raamatussa ei lue tällaista, vaan siellä lukee, että kala nielaisi Joona. Kun Joona sitten on siellä kalan kiduksissa tai vatsassa, missä hän nyt siellä oli, merten syvyyksissä joka tapauksessa, niin eipä ollut miehellä mukana kynttilää ja tulitikkuja, millä olisi valaissut elämäänsä.
eikä tainnut olla taskulamppua, ei ollut vielä keksittykään siihen aikaan. Ja siellä varmasti oli pimeää ja haisevaa, tunkkaista, erittäin epämiellyttävät olot ja olosuhteet, mutta kaiken sen keskellä Joona huusi Herraa avuksi. En tiedä, millaisissa olosuhteissa sinä olet elämässäsi juuri tänä päivänä, juuri tänä aikana, mutta kaikilla meillä on oikeus huutaa Jumalan puoleen. Jos olemme olleet tottelemattomia, jos olemme erehtyneet, jos olemme langenneet, niin meillä on mahdollisuus ja oikeus huutaa Jumalan puoleen. Jumala itse sanoo sanassaan, avuksesi huuda minua hädänpäivänä ja minä autan sinua, mutta sinun täytyy kunnioittaa minua. Joona rukoili siellä kalan sisällä varmasti suuressa tuskassa, hädässä ja ahdistuksessa. Kun hän oli jo rukoillut vaikkapa 5 tuntia, niin mitään vastausta ei kuulunut. Ja pimeässä hän ehkä ei osannut edes arvioida ajan kulua. Ja varmasti se 3 vuorokautta, mitä hän joutui siellä olemaan, tuntui ikuisuudelle. Ja ehkä tuntui, että vastaako Jumala koskaan, onko kaikki jo liian myöhäistä. Näin me voimme kokea ja joutua tällaisiin tilanteisiin, jos valitsemme olla tottelemattomia Jumalan äänelle. On aina vakava asia, kun Jumala puhuu meille. Amen. Niin lopulta Jumala vastasi Joonalle ja Jumala käski kalaa. Minusta tämä on upea kertomus, missä käy ilmi, että Jumala voi käskeä ketä tahansa. Ja tässä tapauksessa Jumala käski kalaa uimaan rannalle ja oksentamaan Joonan sinne kuivalle maalle. Joonan tehtävä ei ollut kuitenkaan vielä suoritettu. Ja niinpä kun Joona sieltä kalanvatsasta pääsee ulos ja näkee ehkä auringon paistavan ja Jumalan kauniin luonnon, niin huomaa itsensä kuinka likainen ja törkyinen hän on ja haiseva ja varmasti siinä vedessä peseytyy. Mutta samalla hän kuulee Jumalan äänen, kun Jumala toistamiseen puhuu ja sanoo hänelle, Joona, nouse ja mene Niiniveen, siihen suureen kaupunkiin ja saarnaa sitä vastaan. Usko tai älä, Jumalalla on kyky, taito ja mahdollisuus käännyttää meidät hänen tahtoonsa. En usko, että kaikki vaikeudet, kaikki koettelemukset, ongelmat ja probleemat, mitä ihmisen elämässä ovat Jumalan kädestä. Monet meidän ongelmiamme ovat meidän itsemme aiheuttamia, mutta kyllä Jumalakin koettelee meitä. Raamattu sanoo, että salliessaan koettelemuksen tulla, hän on jo valmistanut meille ulospääsyn siitä. Joonan tapauksessa ei ollut kysymys koettelemuksesta, että Jumala olisi häntä koetellut. Raamattu ei sano, että Jumala olisi paaduttanut Joonan sydäntä, vaan Joona valitsi itse paeta Jumalaa. Ystävä, jos olet paossa tehtävää, Jumalan kutsua, asiaa, jonka Jumala on sinulle antanut toimitettavaksi, niin rohkaisen sinua. Älä pakene Jumalaa. Ja jos olet pakomatkalla, huuda Jumalaa avuksesi ja käänny Jumalan puoleen, että saisit armon, saisit avun oikeaan aikaan ennen kuin on liian myöhäistä. Tässä Matteuksen evankeliumin 25. luku kertomuksessa me luimme, kuinka lopulta meidän kaikki kootaan suuren valtaistuimen eteen, Jumalan eteen.
Olen monta kertaa mielessäni kuvitellut sitä tilannetta, kun kaikki maailman kansat, kaikki ihmiset Aadamista ja Eevasta alkaen kootaan Jumalan valtaistuimen eteen ja sitten yksi toisensa jälkeen meidät kutsutaan tekemään tiliä ja saamaan tekojemme mukaan siihen Jumalan eteen, kuinka Jumala kysyy, mitä tein elämällä, jonka minä sinulle annoin. Todellakin on niin, että Jumala on antanut jokaiselle meille ainutlaatuisen ja ainutkertaisen elämän. Amen. Ja elämä on elämisen arvoista silloin, kun me olemme Jumalan johdatuksessa ja Jumalan tahdossa. Raamattu sanoi, että Jumala johdattaa niitä, jotka rukoillen kulkevat. Amen. Raamattu kertoo meille, että taivaassa siellä perillä on ainakin kaksi kirjaa. Ensinnäkin on elämänkirja, josta avataan ja katsotaan, kenen nimi on kirjoitettu sinne ja joiden nimi on kirjoitettu elämänkirjaan. Itse uskon näin, että jokaisen ihmisen nimi on jo ennen hänen syntymäänsä kirjoitettu elämänkirjaan. Mutta joidenkin kohdalla nimi on sitten pyyhitty pois, kun he ovat sanoneet ei kiitos Jeesukselle. Niin siellä katsotaan, kenen nimi löytyy elämänkirjasta. Ja nämä, joiden nimi löytyy elämänkirjasta, Jumala käskee siirtyä oikealle puolelle. Ja taas, joiden nimet eivät löydy elämänkirjasta, heitä käsketään siirtymään vasemmalle puolelle. On myöskin olemassa toinen kirja, jota kutsutaan tekojen kirjaksi, josta sitten katsotaan, mitä sinä ja minä olemme elämämme jokaisena päivänä tehneet. Ja Raamatun erittäin selkeä opetus on, että me saamme itse kukin omien tekojemme mukaan. No, me emme palvele Jumalaa niin kuin motiivina siitä lähtökohdasta, että millaisen palkan erään kerran perillä saamme, vaikka Jeesus kyllä nimenomaan kehoittaa ja rohkaisee meitä kokoamaan aarteita taivasten valtakuntaan, vaan meidän pohjimmainen syvin motiivimme on rakkaus Jumalaan ja rakkaus lähimmäiseen. Kun Jeesukselta kysyttiin, mitkä ovat suurimpia käskyjä, niin hän sanoi, rakasta Herraa, sinun Jumalasi, kaikesta sydämestä, mielestäsi ja sielustasi. Ja toinen, tämän vertainen, rakasta lähimmäistä niin kuin itseäsi. Amen. Niin me palvelemme Jumalaa ja teemme sitä, mitä teemme, niin me teemme, koska me rakastamme Jumalaa, joka on ensin rakastanut meitä. Jumala rakasti sinua ja minua niin paljon, että hän antoi ainokaisen poikansa meidän syntiemme tähden. Jeesus kuoli sinun ja minun syntiemme tähden. Jeesus kantoi ristille kaikki sinun ja minun sairautemme. Ja Jeesus kuoli, että sinä ja minä saamme elää tänä päivänä ja saamme elää ikuisesti. Mahtava elämä Jeesuksen kanssa. Amen. Niin joskus on hyvä pysähtyä miettimään oma elämä ja tarkistamaan sitä, että teemmekö edelleenkin sitä, mitä Jumala on pyytänyt meitä tekemään. Helposti ajaudumme tekemään kaikkea muuta, kun olemme niin monitaitoisia ja on niin monenlaisia mahdollisuuksia. Ja varsinkin näin vuodenvaihteessa. Niin ainakin minulla on sellainen tapa, että minä katselen vähän taaksepäin mennyttä vuotta, niin kuin uskon monien muidenkin tekevän, ja samalla sitä haluaa myöskin katsoa vähän tulevaisuuteen. Niin kun katson mennyttä vuotta 2015 tässä tapauksessa, niin mietin omalta kohdaltani, olenko tehnyt sitä, mitä Jumala on alun perin käskenyt ja lähettänyt minut tekemään.
Ja omalta osalta voin hyvin suussa sanoa, että kyllä olen. Toivottavasti sinä voit sanoa sama. Ja mitä taas tulee tulevaisuuteen, niin Raamattu sanoo, että Pyhä Henki julistaa, kertoo meille myöskin jotain tulevaisuudesta. Itse uskon näin, että tulevaisuus on parempi kuin menneisyys, koska Raamattu sanoo, että vanhurskaan polku kirkastuu kirkastumistaan. Olin Papua Uudella-Guinealla, tulin sieltä muutama päivä sitten, niin minulla oli siellä ollessa yksi erittäin hieno kokemus, jonka tahdon jakaa kaikessa nöyryydessä sinun kanssa. Erään iltatilaisuuden jälkeen, niin kun sadat ihmiset olivat jättäytyneet ja sitten olimme tavan mukaan rukoilleet sairaiden puolesta ja olimme pyytäneet parantuneita sinne lavalle todistamaan, että kaikki kuulivat ja näkivät, mitä ihmeitä Jumala tekee. Ja sen jälkeen sitten, niin kun siinä teltassa oli aika pölyistä, ja kun siellä ei istuta penkillä niin kuin meillä, vaan siellä oli laitettu kuivaa heinää ja ihmiset istuivat lattialle. Ja sitten kun he innostuivat, niin he tanssivat siinä heinien päällä ja se todella pölysi voimakkaasti. Niin minun kurkkuni oli vähän käheä puhumisesta ja siitä pölystä. Niin välittömästi sitten sen jälkeen, kun olin työni tehnyt, niin kävelin sieltä lavan takaosalta ulos teltassa. Ihmiset eivät edes mahtuneet siihen 2000 hengen telttaan, vaan ehkä suunnilleen saman verran ihmisiä oli siellä teltan ulkopuolella. Niin kävelin sieltä lavan takaa ulos ja oli pimeä yö, mutta oli erittäin kirkas tähtitaiva ja yksi-kaksi Jumala alkoi puhumaan minulle. Ja hän sanoi minulle hyvin lyhyesti näin, että hyvin tehty, kiitos. Se oli jotain ainutlaatuista. Kaikki me tiedämme, että kun joskus ihmiset kiittävät meitä, niin se tuntuu aina hyvälle, eikö vaan? Mutta oletko koskaan kokenut sitä, mitä minä sain kokea, että olet tehnyt jotain sellaista, että itse kaikkivaltias ilmestyy sinulle ja sanoo, hyvin tehty, kiitos. Sanat ei oikein riitä kertomaan siihen, mutta se oli enemmän kuin, että olisi saanut jonkunlaisen vaikkapa rahapalkinnon työstä tai jotain muuta, niin mitä onkaan kerran perillä, kun saamme kuulla, mitä Jumala sanoo meille. Hyvin tehty, sinä hyvä ja uskollinen palvelija. Vähässä olit uskollinen, nyt sinut laitetaan paljon haltijaksi. Rakas ystäväni, älä anna periksi. Älä hautaa näkyäsi, kutsumustasi. Älä kuuntele ensisijaisesti, mitä mieltä ihmiset ovat sinun näystäsi ja kutsumuksestasi. Älä takeru siihen, että jotkut ihmiset saattavat sanoa, ei sinusta ole ja turha kuvitella mitään. Vaan Raamattu sanoo, että tärkeämpi on totella ja kuulla Jumalaa kuin ihmisiä. Ja kun Jumala on kutsunut sinut johonkin, niin Jumala on varannut sinulle siihen yliluonnollisen voitelun, yliluonnollisen mahdollisuuden suoriutua siitä tehtävästä. Minä muistan, kun nuorena miehenä itse olin ensimmäisen kerran Afrikassa. Ja minulla oli näky suurista kruseideista. Ja Jumala oli puhunut minulle tällaisesta työstä, niin siinä apinan leipäpuun varjossa alla meitä oli aika tarkalleen 17 ihmistä. Yksi, joka soitti kitaraa ja laulettiin ja minä saarnasin. Ja se oli pienten alkujen päivä. Ystäväni, kaikki suuri lähtee aina vähästä, pienestä.
Ja jos ajattelet, että on nyt valtava ero puhua 17 ihmiselle tai 17 tuhannelle ihmiselle. Kun pidimme tämän Papua Uudenkinnan kokoussarjan, niin ne paikalliset laskivat, että tavoitimme lähes 17 000 ihmistä. 7 kuukautta valmistelimme tuota kokoussarjaa. Ja ensinnäkin kokous, se paikka, mihin iso teltta pystytettiin, se tasattiin ja sitten hakattiin metsää, kaadettiin puita ja rakennettiin majoja sinne, kun ihmiset tulivat useiden tuntien kävelymatkojen päästä ja jopa toisilta paikkakunniltakin, niin eiväthän ne voineet illalla myöhään kokouksen jälkeen lähteä seikkailemaan siellä vuoristossa kotiin, vaan heillä täytyy olla mahdollisuus yöpyä. Riisiä käytimme 1600 kiloa, perunoita ja vihanneksia ja kuinka monta sikaa mahtoi mennä, en voinut laskea niitä. Mutta mielenkiintoista myöskin oli, kun juhlakansa tarvitsi vettä juodakseen ja myöskin vähän peseytyäkseen. Niin ne paikalliset kantoivat sieltä vuoren alalta, tämä kokoustilanne oli vuoren ylällä, niin ne kantoivat 20 000 litraa vettä joesta 5 astian kanistereissa. Voit vain kuvitella, kun ne ensimmäinen kippaa 5 litraa 20 000 litran säiliöön, niin se on niin kuin pieni pisara siellä. Ja kun seuraava kippaa, ja kun 10 seuraavan kippaa 5 litraa, niin se vieläkin näyttää aivan toivottomalle. Joskus voi olla näin, että kun olemme mukana Jumalan valtakunnassa, valtakunnan työssä ja teemme sitä, niin pienten alkujen päivät, niin ne voivat näyttää, että pääsemmekö koskaan päämääräämme. Täyttyykö tämä tankki koskaan ääriään myöten, niin että tulee ylikin. Mutta kun olemme uskollisia, niin kyllä se täyttyy ja se on sitten palkitsevaa. Tämä crusade oli ehdottomasti kaikkien aikojen paras crusade, missä olen saanut olla mukana. Ja todella minulla ei tänä päivänä riitä sanat kertomaan sitä, kuinka onnellinen ja kuinka kiitollinen minä olen Jumalalle ja myöskin teille kaikille, jotka olette tehneet esirukouksin ja taloudellisesti tukien tämän mahdolliseksi. Myöskin kaikki paikalliset seurakunnat, pastorit ja juhlakansa ja poliitikot ja ne kunnan virkamiehet, kaikki olivat aivan innoissaan siitä, mitä Jumala teki. Elämäni aikana olen saanut Jumalan armosta nähdä monenlaisia ihmeitä. Ja me kaikki tiedämme, että suurin ihme on se, kun ihminen pelastuu. Ja sitten on näitä parantumisihmeitä ja kaikenlaisia muita ihmeitä. Olen nähnyt, kun rammat lähtee kävelemään ja sokeat saa näkönsä. Ja on aina hauska nostaa 2 tai 3 sormea pystyyn ja kysyä, kuinka monta sormea, ja testata jonkun näkönsä, sokean näkönsä saaneen, jotakin sokia, joka on saanut näkönsä. Tai testata jonkun kuuron korvaa, joka on saanut kuulonsa. Niin erikoisesti muistan tästä kokoussarjasta erään pastorin aikuisen tyttären. Naisten ikää on vähän vaikea arvioida, mutta arvioisin, että hän oli ehkä joku 35-vuotias, Jumala paransi hänen polvet. Ja tiedätkö, Papua Uudellakinnealla pienet tytöt laitetaan jo pienestä kantamaan selässä niiden sisaruksia, eli vauvoja ja vettä ja puita. Ja Papua Uudellakinnealla on paljon niska, selkä ja polvi, jalkavammaisia naisia, jotka nämä ongelmat ja sairaudet ovat yksinkertaisesti tulleet siitä, että kehitysvaiheessa lapsena
ovat joutuneet tekemään liian raskasta työtä, kantamaan liian raskaita taakkoja. Niin kun hän oli ensimmäinen, jonka Jumala paransi. Ja voi sitä iloa ja sitä riemua ja sitä katseen loistoa, mikä hänestä loisti, kun hän juoksee siellä lavalla edes takaisin ja ei tunne mitään kipua polvissa ja kertoo, kuinka pienestä pitäen päivä toisensa jälkeen, yö toisensa jälkeen polvia on särkenyt. Ja nyt 1-2 Jeesus ilmestyi ja polvissa ei ole mitään särkyä. Kaikki me ymmärrämme, että kun vaikkapa me menemme illalla vuoteelle, niin kyllä se on aika kelju asia ja kurja tunne, kun polvia särkee tai mitä muuta tahansa. Jumala on hyvä Jumala. Jumala rakastaa, pelastaa ihmisiä. Jumala rakastaa parantaa sairaita. Jumala rakastaa tehdä ihmeitä ja minä myös rakastan saada olla mukana siinä kaikessa. En lukenut tästä Matteuksen evankeliumin kertomuksesta, niin enkä lähde lukemaan, mutta lyhyesti mainitsen, että siellä myöskin niin kuin mainitaan siitä toisesta joukosta, joille sanottiin, että vasemmalle puolelle, niin he olivat niitä, jotka eivät olleet tehneet niin kuin sitä, mitä heidän olisi tullut tehdä elämässä. Ja nämä, jotka tekivät sen, mitä heidän tulikin tehdä, niin he tekivät sen sillä tavalla, että eivät tehneet siitä mitään näyttävää numeroa. Vaan he sanoivat kuninkaalle, että milloin me ruokimme sinut? Milloin me annamme sinulle vettä ja niin edelleen. Niin näinhän se tulee ollakin, koska ei meidän tule ensisijaisesti etsiä omaa kunniaa, vaan Jumalan kunniaa. Meillä on etuoikeus saada seisoa Jeesuksen varjossa ja nähdä, että Jeesusta kirkastetaan. Pyhä Henki kirkastaa Jeesusta. Amen. Ja myöskin me saamme kirkastaa Jeesusta. Jumala siunatkoon sinua runsaasti. Ja haluan vielä sanoa, että pahoittelen, että tämä tammikuun 2016 CD ja DVD tulee nyt vähän myöhässä, mutta se johtuu siitä, että olemme olleet hyvin työllistettyjä ja kiireisiä näiden lähetysmatkojen johdosta. Ja ensi kuussa, helmikuussa, jos Jumala suo, niin me matkustamme Afrikkaan pitämään pastoriseminaaria meidän omille pastoreillemme. Ja teet hyvin, jos muistat meitä rukouksin. Ja jos koet, niin muutenkin saa muistaa näitä kansallisia pastoreita. Olemme vuokranneet sieltä yhden paikallisen motellin kokonaan itsellemme ja majoitumme sinne ja ruokimme ja juotamme siellä meidän pastorimme ja pidämme siellä sitten pastoriseminaari heidän kanssa. Jumala siunatkoon sinua runsaasti ja olkoon tämä vuosi 2016 menestyksen vuosi sinun elämässäsi siinä mielessä, että Jumalan sana saisi ensisijaisesti menestyä sinun elämässäsi. Kiitos sinulle. Aamen.